Mitä minä olen? Olenko öisin yksinäisyyttä suden alla ulvova ihmisyyden rajaamalla tiimalasia kääntelevä maahinen? Kuka ohjaa liikkeitäni? Kuka liikuttaa minua kuin ratsoa shakkilaudalla lyöden piiskalla kipeää reittäni? Olenko sittenkin lähetti, joka vie sanomatonta eteenpäin tarinaa kertoen? Kuka minä olen? Olenko elävä kuollut vai kuolleena elävä toisessa ulottuvuudessa? Takaa raivoani takoava kellon viisari, joka kiihtyvällä vauhdilla pyörii, napsahtain lopulta poikki. Tiimalasin hiekka valuu kuin kesäisen lämmin rantahiekka sormieni välistä. Lokit nauravat yhä kovempaa, syöksyen kohti minua heitellen pommejaan. Sataa paskaa niskaan. Miksi tunnen? Miksi näin? Miksi kuulen? On rikkautta kuulla hiljaisuus, tuntea tuulen hyväily, nähdä lintujen hymyilevän ja kuulla puiden kuiskaavan. Mitä siitä, jos joskus rikki olen mennyt, ehkä laastarilla ehjäksi tullut, mutta veri virtaa. Sain sinut ihoni alle, ja vaikka kuinka raavin nahkani vereslihalle, et lähde sieltä pois. Muistijälki, muistot, kuin virtaavan veneen pinnalla. Kepeästi kelluva höyhen lipuen yhä vain kauemmaksi. Niin teemme, sinä ja minä. Elämä maistuu makean suolaiselta kuin suudelma kyynelten jälkeen. Niin pieni on ihminen, maailman kaikkeuden palapelin palanen, joka harhailee etsien paikkaansa, sovitellen kuin lasikenkää tuhkimon jalkaan. Niin, kyllä jokaisella paikkansa on suuressa näytelmässä. Elämä.